Tervetuloa seuraamaan suoraa lähetystä täältä Oodin Maijan salista. Pitkään suunniteltu Pekka Sträng-iltamme on nyt typistynyt vähän tällaiseksi pienemmäksi kuin aikomus oli, eli meillä on pelkkä striimi. Elokuvaesityskin jouduttiin jättämään väliin, mutta me otetaan silti ilo irti tästä mahdollisuudesta, mitä meillä tänään on. Tämä keskusteluhan on osa Oodin tällaista laululyriikkatapahtumien sarjaa, joka valaisee vuotta tai talvea 2021-2022. Meillä oli marraskuussa Suomi-rap-keskustelu. Silloin puhuttiin äitiydestä rap-lyriikoissa. Ja helmikuussa puhumme Leonard Cohenin lyriikoista. Silloin on vieraana esseisti ja väitöskirjatutkija Silvia Hosseini. Huhtikuussa Iisa Pajula, eli artisti Iisa, tulee meille vieraaksi ja hän kertoo omakohtaisten laululyrikoiden kirjoittamisesta kirjansa Itke, kirjoita laula pohjalta. Mä olen Niina Holm, työskentelen Oodissa ja mä luotsaan tänään ja myös näissä tulevissa illoissa keskustelua. Mut tänään puhumme Pekka Strängistä, hänen laululyrikoistaan, taiteestaan, taiteilijahahmostaan, myös hänen vaikutuksestaan, hänen perinnöstään suomalaisessa kulttuurimaisemassa. Ja tämän keskustelun taustalla ja koko tämän tapahtuma-ideankin taustalla oikeastaan on Petra Strängin ja Tiina Kokkoniemen kirja Pekka Strängin sanat ja sanojen jäljet. Ja tämä on Basan Booksin julkaisema viime vuonna tullut kirja, kaunis pieni kirja. Ja kirjailijat ovat itse täällä tänään keskustelemassa. Meillähän on muuten 1,5 tuntia, eli erittäin runsaasti aikaa tänään. Meidän ei tarvitse koko 1,5 tuntia käyttää, mutta meillä on sanotaanko, että voidaan antaa keskustelun rönsytä ja puhua perusteellisesti ja kiireettömästi. Mutta oikein lämpimästi tervetuloa Petra ja Tiina. Kiitos. Kiitos. Tämä teidän kirjanne tosiaan kokoaa nyt ensimmäistä kertaa Pekka Strängin lyrikat kansien väliin. Miksi tuntui tärkeältä saada nämä sanotukset julki? No, vaikka tietysti olen tiennyt jo lapsesta asti Pekka Strängin musiikin, niin sitten kun Pekka tuli osaksi omaa perhettä ja omaa sukuhistoriaa, niin siinä kun juteltiin sukulaisten ja perheen kanssa, niin yhtäkkiä mä vaan huomasin, että näitä sanoja ei ole missään. Siitä tämä idea niin kuin lähti ja kyselin ensin vähän varovasti sieltä sukulaisilta, että mitä te tuumaisitte tämmöisestä, ja sai hyvän vastaanoton. Sitten mä kysyin työpariltani ja rakkaalta ystävältäni Tiinalta, että miten olisi, että lähtisitkö tämmöiseen projektiin mukaan. Ja minähän mielelläni lähdin heti, kiitos siitä Petralle, että kysyit minua, että mulle Pekka Sträng ei ollut sillä lailla tuttu entuudestaan kylläkään, mutta toki olin sisältäni portin löysin kuullut ja kuunnellut sitä, mutta noin niin kuin, että muuten aktiivisesti olisin sitä Pekka Strängin tuotantoa kuunnellut, niin ei ollut tuttu, mutta oli ihana solahtaa tähän prosessiin mukaan ja meillähän sujuu Petran kanssa hyvin yhteistyö, aina sujunut. No, tässä kirjassa on Petra sun kuvitus ja se on hyvin tämmöinen herkkä, lyyrinen, kasviaiheinen kuvitus ja nyt striimin katsojille myöskin näytetään niitä. Kerrotko Petra, miten nämä sun kuvat syntyi ja miten valikoit niitä tähän? Niin, jossain vaiheessa, hyvin alkuvaiheessa ehkä sanoisin jopa näin, niin meille tuli tosi voimakas visio siitä, että me halutaan tehdä kirja, jossa Pekka Sträng elää. Niin kuin, että miten se taide elää ja miten hänen sanat elää. Ja sitten tuli se idea, että taiteilijoilta pyydetään näkemyksiä, tekstejä, tunnelmia siitä, että miten heihin on vaikuttanut.
Ja itse olen kuvataiteilija alkuperäiseltä ammatiltani, niin tuntui luontevalta, että myös mä toin tähän kirjaan sen, että miten ne on vaikuttanut muhun tai minkälaisessa vuorovaikutuksessa jotenkin kuolin tai on ollut näiden sanojen kanssa ja musiikin myös, niin minkälaisiksi kuviksi ne taipuisi. Siitä se lähti ja piirtäminen tuntui tosi luontevalta. Olen piirtänyt tietysti tällä niin kuin tekniikalla aiemminkin kuvituskuvia, mutta jotenkin koen, että noi Pekan sanat on myös usein piirroksia. Niissä on jotenkin semmoinen, tuntuu, että niissä on semmoinen piirroksen tunnelma. Niin se oli jotenkin luonteva itselle. No tosiaan, niin kuin kerroit, niin tässä kirjassa on haastatteluja ja esseitä tai tällaisia kirjoitelmia, jotka avaa Strengin merkitystä muille taiteilijoille. Hän on jättänyt jälkiä, hänen hahmonsa on kulkenut moneen taiteen tekijän rinnalla jopa vuosikymmeniä. Ketä te haastattelitte tähän kirjaan ja miten nämä taiteilijat valikoitu tähän teokseen? No meillä on tässä 9 haastateltua. Juha Hurme ja Silene Lehto, jotka ovat täällä tänään. Sonja Lehto, J. Karjalainen, Asko Keränen, Jukka Itkonen, Heidi Puurula, Ritva Oksanen ja Emma Salokoski. Ja se oli jännä prosessi. Meillä vähän niin kuin vahingossa ikään kuin löydettiin joku, esimerkiksi Jukka Itkosen, just tuossa äsken puhuttiinkin, että satuin löytämään 5 vuoden aikaa hänen runokirjansa, jossa oli Aurinkoportti-niminen runo osoitettu kunnianosoituksena Pekka Strengille. Että mä en esimerkiksi osannut sitä aavistaakaan, että hänellä olisi tätä, hän ihailisi Pekka Strengiä tai että hengen heimolaisuutta häneen. Ja tämä oli tosi miellyttävä haastattelu hänen kanssaan. Ja sitten tietysti oli semmoisia aavistuksia joistain ihmisistä. Oli jännä sekin, mitä Petra kertoi siitä J. Karjalaisen kohtaamisesta, tai meillä oli semmoinen tuntuma ehkä, että J. Karjalainen, että hänessä on hengen heimolaisuutta. Että oli tämmöisiä tuntumia, mutta sitten oli ihan selkeitä tietysti näissä taiteilijoissa sellaisia ihmisiä, jotka ovat tulkinneet Pekka Strengin musiikkia ja sitten tai muuten maininneet ja hänestä kirjoittaneet hänestä. On myös sukulaisia tosissaan tässä, ei yksin sen takia, että ovat sukulaisia, se, että esimerkiksi Emma Salokoski on tulkinnut ja mainitsi montakin tärkeätä kappaletta häneltä. Ja silleen ne kertoo varmaan sitten kanssa omasta suhteestaan. Ja meillähän oli tärkeää se, että tulee myös jotenkin moninaisesti, että on niin kuin eri taidealoilta näitä haastateltavia. Että tässä on mukana paitsi muusikoita, niin myös kirjailijoita ja sellaisia taiteilijoita, mikä oli minulle yllätys, että jotka ovat, niin kuin Pekka Strengkin oli itse hyvin, hyvin monitaiteellinen, että kun hän oli kiinnostunut kaikista taiteista. Esimerkiksi Sonja Lehdon haastattelusta opin tämän ja sain tietää sen. Niin tässä on sellaisia taiteilijoita meillä näissä haastateltavissa, jotka itsekin ovat hyvin moninaisesti lahjakkaita monilla aloilla mukana. Ehkä jotenkin lisäisin tuohon sen, että hyvin orgaanisesti tapahtui. Ja jälkeenpäin ajateltuna niin kaikki nämä ihmiset, jotka tuli tähän mukaan, niin kaikki sujuu tosi helposti. Että oli jotenkin, löydettiin heidät helposti, saatiin sovittua asioita helposti. Voiko tämmöinen olla edes mahdollista? Että jotenkin se oli kuin taikasana. Että kun sanoo, että Pekka Streng, niin kaikki vaan sujuu, että joo, totta kai mä tuun ja koska nähdään ja koska tehtäis näin. Ja jotenkin se oli ihan niin kuin semmoinen, vähän semmoista taikaakin siinä. Mutta sitten
vasta jälkeenpäin mä aloin miettimään, että ei meillä ollut mikään semmoinen, että just nämä olisi ne Suomen suurimmat Pekka Sträng-fanit löytyneet tähän, vaan enemmän niin kuin luottaen siihen, että löytyy. Täytyy sanoa, että yksi oli, jota me ei tavoitettu, ja se oli Hector. Että hänet me olisi haluttu tähän mukaan, koska hän esimerkiksi Oma elämän kerrassaan sanoi, että Pekka Sträng oli ainut muusikko, joka kanssa hänellä oli samankaltaisuutta tiettynä ajanjaksona silloin 70-luvulla. No tosiaan kirjan taiteilijoista meillä on tänään paikalla runoilija Silene Lehto. Lämpimästi tervetuloa. Kiitos. Ja sitten on kirjailija ja suomentaja ja teatterin tekijä Juha Hurme. Mahtavaa, että pääsit tänään. No, tuntuu, että tämä on sellainen tilaisuus, mistä mä en missään nimessä halunnut olla pois. No Silene, myös äitisi Sonja Lehto tosiaan kertoo kirjassa suhteestaan veljeensä. Ja Sonjan kuvataiteilija ja hän kuvitti nämä Strängin albumien kannet silloin 70-luvun alussa. Sinä itse synnyit vasta, kun Pekka oli jo kuollut. Eli sun, se, mitä perintöä ja vaikutusta olet saanut niin kuin vasta kuoleman jälkeen, tai se on tullut ehkä toisten kautta ja sieltä nimenomaan taiteen kautta. Mutta niin kuin tässä tekstissäkin kerrot, niin se on sun omassa taiteessa ja elämässä paljon mukana ja koko teidän perheessä ja suvussa. Mut kerrotko vähän siitä, että miten Pekka elää ja vaikuttaa teidän kaikkien elämässä? Joo, no oikeastaan vaikka mä en koskaan itse häntä tosiaan ehtinyt tavata, niin koska mun äidillä ja Pekalla oli vain vuosia 10 kuukautta ikäeroa, että he olivat siis todella läheiset ja hän tietysti niin kuin aina puhunut hirveästi veljestään, ja sitten myös se, että mä muistan lapsena, kun äiti lauloi siis tiskatessaan tai muuten, niin esimerkiksi just tää Muumipeikon tassuttelu tiellä, kaikki niinku muitakin siis kappaleita, mutta se oli vaan silleen hämmästyttävää, että mä en ollut jotenkin oikein tajunnutkaan, että mä vasta niinku tossa, kun tuli toi Unenmaa sitten 2009, niin sitä tajusin, että tää biisihän on tosiaan oikeesti, että se Pekka oli niin kuin, tämän kun äiti vaan niin kuin rallatteli näitä, että se oli tavallaan niin lapsuudesta. Että tietyllä tavalla se sen Pekan maailma, niin se oli jotenkin kauhean läsnä olevaa jo siinä, kun mä olin lapsi. Että se on niin kuin, että just näiden laulujen muodossa ja sitten kertomusten muodossa, että se Pekka oli niin kuin tavallaan aika läsnä oleva henkilö, vaikka hän oli poissa. Ja jotenkin se koko se niin kun just semmoinen tietynlainen mentaliteetti, että kun mun äiti maalasi ja hänelläkin vähän semmoista naivistista ja puutarhaa ja kasviaiheita ja kaikkea, että se jollain tavalla niin kun lävistää se semmoinen tietynlainen ajattelu. Niin sä kirjoitat tuossa sun tekstissä isoisän puutarhasta Myrskylässä. Ja mä lainaan sua näin, että siellä kulkiessa oli kuin olisi ollut tämän maailman ja jonkin toisen maailman reunalla. Tuntuu niin kuin tuo isoisän puutarha olisi jollakin maagisella tavalla kasvattanut rönsyjään jokaiseen sukumme luovaan mieleen, joka on joskus sen vaikutuspiirissä ollut, niin kuin kantaisimme sitä henkisesti aina mukanamme. Kuulostaa todella hienolta ja erityiseltä. Mutta teitä on tosiaan useampi. Sunkin veli esimerkiksi on kirjallisuudessa tai kirjallisuudesta kirjoittaa. Ja että tuntuu, että ne rönsyt tosiaan ulottuvat moneen suuntaan. Joo, kyllä. Että esimerkiksi mun velihän kirjoitti, mietin, että mikähän vuosi se oli, se puutarhassa, semmoinen lyyrinen esseeteos poesialta. Niin siellähän siinä on sekä tämä mun isoisän puutarha ja muutenkin meidän perheessä myös monet veljet harrastaa puutarhajuttuja, mun vanhemmat on puutarha-alalla, niin myös tätä kautta se tulee lähelle, mutta että tosiaan tämä Pekan vaikutus näkyy myös tavallaan
siinä esseeteoksessa aika hyvin, että et se tosiaan on vaikuttanut niinku, vähän niin kuin meihin kaikkiin jollain tavalla. Eli Benjami Lehto on. Benjami Lehto, joo. Pekka Strängin henkilö taiteen kautta myös meissä, jotka emme häntä tai hänen elinpiiriä niin tunne. Juha Hurme, millainen oli sun ensikosketuksesi Pekka Strängin musiikkiin? No se tapahtui ihan vähän Pekka Strängin kuoleman jälkeen. Eli Tapio Korjus, rock-tuottaja ja toimittaja, teki mun mielestä, mä olin siis silloin 16-vuotias, 1975, teki tuoreeltaan ystävästään Pekka Strängistä hienon tämmöisen radio-ohjelman, käy muisto-ohjelman. Ja mä en tiennyt Pekka Strängistä mitään muuta kuin, että mä olin kuullut siis tuon Eero Raittisen laulamaan sisältä, niin Portin löysikä musta oli ihan kiinnostava biisi, mutta et mä en ollut pysähtynyt sen äärelle. Se Korjuksen ohjelma oli mun mielestä tosi hieno ja siellä soitettiin runsaasti Kesämaa ja Magneettimiehen kuolema levyt biisejä ja mä olin ihan myyty. Ja mua toki kosketti myös tää tarina, tää varhainen kuolema ja tavallaan myöskin se, mikä siinä ohjelmassa kerrottiin, että koko se Pekan taide syntyi niin, että hän oli diagnosoitu toi sairaus, joka niin kuin lyhensi radikaalisti hänen elämään. Mä siitä saman tien siis Paimiossa asuin silloin lapsuuden kodissani, niin läksin Turkuun levykauppaan, mistä mä löysin nämä levyt. Ja ne on ollut sen jälkeen ne mun aarteet, joita sitten tämä Postumi Unenmaa levy täydensi. Ja mun näkökulma oli sillä tavalla, siis niinku rock'n'roll, että mä harrastin rockmusaa ja mä olin niin kuin ehtinyt käydä läpi innolla just tässä suomenkielisen lyrikan idean just Hector, Dave, Juise ja sitten tulee ihan tyhjästä Korjuksen kautta, että heitä edeltää tällainen mestari, joka vaikka mä olin siis 16-vuotias ääliö, niin kuin sen ikäiset aina on ja pitääkin olla, Niin kyllä mä tajusin, että nyt mennään niin kuin toiselle tasolle. Ja siis mä kunnioitan Dave, Hectoria ja Juise ja heillä on mahtavat ansiot. Mutta nämä Pekka Strängin niin kuin pienoismaailmat, se, että muutamiin sanoihin pystytään siis luomaan mytologia semmoisen pienen biisin ympärille ja avaamaan niin kuin valtavat avaruudet, niin siinä on mulla yhä miettimistä ja hän on ollut mulle niin kuin äärimmäisen merkittävä vaikuttaja myöskin siksi, että sitten opin myöskin sen, että hän oli ollut ylioppilasteatterilainen, jonka teatterin johtaja musta sitten myöhemmin tuli ja tehnyt kuunnelmia ja jotenkin mä niin kuin olen opiskellut myös niin kuin dramaturgiaa näistä Pekka Strängin sanotuksista. Se on ihanaa, että ne on myös paperilla, koska ne kestää mainiosti myös tämän uuden alustan, vaikka ne ollaan ollut lyrikaksi niin kuin syntyneet. Niin semmoinen elämänkestävä ystävä tuli mulle Pekka Strängistä. Niin täällä haastattelussa sä mainitset, että hän on tosiaan elämäsi taiteilija, rohkeuden apostoli. Mitä tämä tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että mä oon siis keskiluokkaisesta kaikella kunnialla kansakoulun opettaja sotaveteraani perheestä. Ja nyt puhun siis ihan totisinta totta, se on olennainen osa mun elämäntarinaa. Ja siis sille meidän perheelle, joka oli rakkautta täynnä ja hyvä perhe, ei siinä mitään, niin taide oli kuitenkin niin kuin jonkun muun tekemään, ja kyllä mun vanhemmat oli siinä vakaassa uskossa, että taiteen kulta-aika oli noin 100 vuotta sitten, siis puhun niistä oloista, kun oli elossa vielä, ja että kaikki uudempi taide on turhaa ja tarpeetonta ja väistämättä huonompaa, ja en mä nyt niin kuin omaksunut näitä ajatuksia, mutta selkeästi mulla meni hirveän pitkään, että mä ymmärsin, että taiteilijan ammatti on mahdollinen,
ja luvallinen. Ja tuossa mielessä niin kuin tämä Pekan tarina niin kuin syveni mulle vuosi vuodelta ja edelleenkin jotenkin syvenee, että miten hirveän rohkeasti hänkin niin kuin rupheittäyty taiteilijaksi noista lähtökohdistaan. Ja mä tarvin sellaista tukea, koska mä jouduin aika isosti kamppailemaan itseni kanssa, että onko musta mihinkään, onko niin kuin luvallista elää taiteilijana. Niin toi ihan ei parempaa opettajaa voi olla kuin Pekka Streng, koska hän ei opeta ollenkaan. Se tulee epäsuorasti sieltä. No mennään sitten vieläkin vähän syvemmälle sinne taiteilihahmoon, filosofiaan siellä hänen sanotustensa ja musiikkinsa taustalla. Eli niin kuin tässä jo vähän käytiin läpi, eli hänen tuotantonsa jäi varsin suppeaksi. Hän kuoli vajaa 27-vuotiaana vuonna 1975. Hän ehti julkaista 2 albumia. Magneettimiehen kuolema tuli vuonna 1970 ja Kesämaa 1972. Ja sitten hän ehti tosiaan olla siellä Ylioppilasteatterissa, tehdä musiikkikuunnelmia Yleisradiolle. Aloitti toimittajaopintoja ja kaikkea tällaista. Ja sitten vuonna 2009 tuli tämä Unenmaa-albumi, tämmöinen postuumi-albumi. Se tehtiin tai koostettiin demonauhoitusten pohjalta. Silloin 2009 oli jonkunlainen Streng-buumi. Silloin sinä vuonna tuli tämä albumi, sitten tuli Arto Halosen Magneettimies-dokumenttielokuva ja silloin järjestettiin myös Tavastialla tämmöinen tribuuttikonsertti. Petra, sä olet Joonia Strengin, Pekan vaimo, ja sä voit varmaan kertoa vähän niitä tunnelmia, kun 2009 toki Pekka Strengin perintö oli elänyt, oli jo tullut CD:lle ja pidetty häntä, niin kuin, häntä muistettiin ja hänen musiikkinsa oli suosittua sillä tavalla, mutta toi vuosi tuntui jotenkin aika merkittävältä. Miltä se sieltä Strengien näkökulmasta näytti? Joo. Ne oikeastaan ne tapahtumat liittyi toisiinsa, että sen takia siinä oli näitä vaiheita. Itse asiassa joo, olin silloin puolisoni Joonian kanssa ja kuunneltiin näitä demoja. Ja se oli aika vaikea paikka kyllä, että sitten siihen tulikin muut tuottajat. Mutta ehkä näin jälkikäteenkin ajateltuna, niin kyllä se on ollut arvokas levy ja moni on saanut siitä sitten paljon ehkä sitten sellaista, että jos se olisi vaan pidetty siellä perhepiirissä, niin tuntui, että siinä oli semmoista arvoa, että se oli hyvä, että se tuli kuultavaksi muillekin. Joo, ja se Tavastian keikka, niin se oli hieno, että se oli tupaten täynnä väkeä ja siellä ehkä sitten näki sen, että kuinka paljon on Pekalla niitä ihmisiä, jotka arvostaa ja kuuntelee sitä musiikkia. Ja just vähän niin kuin Juha sanoi, että useimmat ihmiset tuntuu kertovan sitä samaa tarinaa, että se on kulkenut sit koko elämän. Ehkä tietyissä tilanteissa tai tietyissä elämänvaiheissa sen kuuntelee uudestaan sen musiikin ja saa siitä irti jotain sellaista, mitä ei ole ehkä aiemmin huomannut. Tai sitten lohdutusta tietyissä elämäntilanteissa. Että jotenkin sitten se, että siellä ihmiset juhlii ja on moni, siellä oli artisteja, jotka sitten esitti näitä coverina, niin oli hienoja upeita tulkintoja. Ja itse asiassa mekin sitten, kun tehtiin tätä kiireä haastattelua, niin taisi melkein kaikki esiintyvät taiteilijat sanoa, että hei, sitten kun se kirja on valmis, niin me tullaan kyllä esiintymään, että me halutaan tulla tapahtumaan, mutta nyt sitten aika on ollut vähän semmoinen, että ei saatu konserttia järjestymään, mutta just se semmoinen into, ja oli siellä mun mielestä ihana Heidi Puurula, joka heti ilmoitti, että mitkä biisit hän sitä haluaa laulaa, että se on jotenkin semmoinen innostava ja semmoinen inspiroiva, ja oli silloin ja on nyt, että se on vaan ehkä sellainen vähän muhiva, se on jossain siellä
siellä ehkä kasvustossa, että se on siellä meidän maaperässä tai jossain, että se ei ole semmoinen ehkä trendi, että nyt on tai ei ole, vaan se on niin kuin jotenkin aina siellä. Ja sitten semmoinen, minkä olen huomannut, että ihmiset jotenkin ajattelee, että se on heidän salaisuus, että juuri he on löytänyt Pekka Strengin. Ja Pekka Streng on puhunut heille. Ja semmoinen, että se on vähän melkein kuin semmoinen yllätys, että ai sinäkin, että sullekin, että okei. Mutta että se on hyvin jotenkin myös intiimi semmoinen. Mä oon nyt osu vähän arkaa kohtaa, koska mä oon ollut vähän mustasukkainen muille, jotka yrittää rakastaa Pekka Strengiä yhtä paljon kuin minä. Mutta tää on justiin... Mä voin vaan kuvitella, että on olemassa. Hei, tohon kyllä haluan vahvistaa, että kun nämä kulkutaudit hellittää, niin toi konsertti varmasti kannattaa laittaa. Koska nyt puhutaan arvoista, jotka ei häviä ensinkään, ja mä luulen, että se halukkuus ja into vaan kasvaa tässä. Että mikä ikinä voi olla mun panos, niin mä osallistun jotenkin tuotannolliseen apuun, että pitäähän se laittaa. Kyllä tämä teidän kirja myös ansaitsee sen. Niin odotellaan rauhassa, kun käyrät laskeutuvat. Joo, ja sulle Juha täytyy sanoa, että, ja me ollaan sanottukin varmaan se ja kirjoitettukin tänne, ja, niin, että sä oot ehkä suurin fani meidän tulkinnan mukaan, koska jotenkin kaikesta siitä innosta, kun sä siellä kun me kohdattiin siellä kun haastateltiin sua, niin sä olit etukäteen miettinyt meidän kysymyksiä, kirjoittanut muistiinpanoja mustakanttiseen vihkoon ja analysoinut. Ja meillä oli hyvät keskustelut biiseistä ja sä toit esiin esimerkiksi ne kolme kuolemasarjan. Joo, kyllä. Niin justiin, kyllä. Joo. No mut hei, toi mä en halua niinku jotenkin kuin raskaan sarjan mestari niinku taistella, että mä oon se niinku isoin suurmestari tässä faniudessa, mutta mä oon todella otettu noista sanoista ja ehdottomasti niin että siinä ei ole mitään liioittelua, kun mä sanon, että elämäni taiteella se johtuu näistä sattumistakin, joista mä jo kerroin, että juuri se ajankohta ja semmoinen 16-vuotiaan mieleen myös se oli varmaan ensimmäisiä kertoja, kun mä isoäitini kuoleman jälkeen, jolloin mä olin 8, jouduin niin kuin myöskin miettimään kuoleman asiaa. Ja tavallaan Pekka Strengin viisaiden biisien myötä niin pohtia tämmöisiä asioita niin kuin lukioiässä, joka on varsin semmoista aikaa varmaan, että yksi ja toinen miettii, että kas me kuolemmekin joskus. Niin, että monella tapaa niin kuin tässä ajoitus oli täydellinen. Palataan vielä tähän kuolemateemaan hetken päästä, mutta kysymys Silenelle. Pekka Streng, kun puhuttiin perheestä vielä, niin tosiaan Pekka Streng oli sun eno. Ja kirjoitat tässä sun tekstissä Pekan merkityksestä sun runoudelle. Eli sähän oot julkaissut useita runoteoksia itse, mutta sitten myös avaat sitä Pekan taustaa, sitä mikä taide häneen vaikutti. Mikä musiikki, kirjallisuus, kuvataide, mistä hän sai inspiraationsa? Kerrotko vähän tästä puolesta? Niin kuin, että miten hän on vaikuttanut? Mistä hän oli vaikuttunut? Pekka Streng. No kyllä äiti kertoi silloin paljon, niin kuin, että Pekkahan luki paljon. Ja sitten hän siltä jäi oliko se Taru Sormusten Herrasta, mä en muista, ehtiköhän se ensimmäisen kirjankin lukea ennen kuolemaansa, mutta muistelen, että siinä oli tämmöinen, että hän oli tosi innostunut esimerkiksi siitä ja just vähän tämmöisistä niin kuin just tämmöisistä fantasiajutusta ja sitten ja hän hirveän paljon niin kuin, mitä äidiltäni on kuullut, niin että oli just kuvataiteesta kiinnostunut, just tosiaan nämä kirjat, että heillä oli he myös paljon niin kuin lapsena, niin että jotenkin luki laajasti ja niin kuin näistä keskusteltiin niin kuin sisarusten kesken ja tosiaan niin mun äiti aina kannusti Pekka niin kuin piirtämään jopa ihan silloin
kun hän kävi vielä sairaalassa ennen kuin Pekka kuoli, tai oli niin kuin ihan silloin viimeisenä aikoina, niin oli sanonut mun äidille, että älä koskaan lopeta piirtämistä, tai sille, että hän oli tosi niin kuin, tosiaan niin kuin hyvin jotenkin näki tämmöisiä asioita ja niin kuin oli laajasti kiinnostunut taiteesta ylipäätään. Että tällainen kuva mulla ainakin on. Joo, mä voisin kanssa tuohon sanoa, että minusta oli tosi koskettavaa, kun haastateltiin sun äitiä ja näiden levyn kansien kuvittajaa Sonja Lehtoa, niin kun hän kertoi niin innostuneesti siitä, miten Pekka aina toisissa näki niitä kykyjä, että hei, sä varmaan tykkäisit soittaa ja sun kannattaa jatkaa tota, juuri niin kuin sä sanoit, että kannusti tuohon. Ja he keskusteli, kuulemma surrealismi kiinnosti kumpaakin, ja he keskusteli taiteesta, ja Pekka teki sitten itsekin sun äidin kertoman mukaan niin tota, tämmöisen innottuneena tästä Ars-näyttelystä niin tämmöisen oman taideteos, tämmöisen, onko se nyt, oliko se sitten? Kollaasi, niin justi, ja siinä oli tämmöinen roikkui suurennuslasi, jolla sitä sai sitten tutkia ja tarkastella. Hei, anteeksi, mä sanon tähän väliin, etten unohda. Juuri tätä mä oon miettinyt, siis kun miettii juuri näitä Pekan elinaikana julkaistuja levyjä, niin miten siellä hänen rinnallaan soittavat ikään kuin studiomuusikot, kummassakin levyssä mitään bändiä Pekalle ei koskaan ollut, niin yltää niin kuin parhaimpaansa. Niin mä oon jotenkin ajatellut mitään tietämättä niistä prosesseista sen kummemmin, että se on varmaan juuri tätä, mistä juuri kuulin nyt. Uutta todistusta, että hänellä kerta kaikkiaan on varmasti ollut semmoinen niin kuin aura itsessään. Ja se on ihan huikeeta, siis tasavallan presidenttikin on, niin kuin se on historiallisesti merkittävä bändi, mutta ihan hirveitä biisejä ja jäykkää aikasidonnaista kamaa, niiden omat levyt. Mutta Magneettimiehen kuolemalla, niin se on uskomattoman hienoa. Sitten tavallaan tämä jazzmuusikoiden ryhmä siinä Kesämaassa, joiden musaa mä oon kuunnellut, Asse Valli, Make Lievonen, siis paljon ansioita siellä, mutta se Kesämaa, niin kun se tapa, se herkkyys, niin se musta ylittää niin kun heidän niin sanotut omat levytyksensä. Ja se on tosi, siinä on joku todistusvoima siinä asiassa kyllä. Joo, ja sitten kyllähän se näkyy tavallaan, että sitä on, että jopa se, että mä törmäsin joskus vuosia sitten, mä oltiin mun vanhempien tai ja mun perheen kanssa reissussa tuolla Edinburghissa ja lapsi oli saanut kilarit ja kauhean nälkä ja me oltiin kaikki vihaisia ja etittiin, että mihin me mennään ja ei voida mennä tuohon, kun se lapsi huutaa. Ja sitten me mentiin johonkin ja tilattiin vain jotain ja sitten kun me istutaan siellä pöydässä ihan väsyneenä, niin yhtäkkiä siellä ravintolassa alkaa soida Pekka Strängin Puutarhassa. Ja sitten se oli ihan niin kuin me kaikki niin kuin häkellyttiin siinä tilanteessa. Ja sitten se, niin kuin, että se oli ihan niin kuin semmoinen, että niin kuin hän olisi jostain tullut. Et jotenkin semmoinen, että mikä sai uutta voimaa. Se oli ihan niin kuin absurdi juttu. Että lähetit terveisiä. Niin, tavallaan terveisiä, mutta tietyllä tavalla myös se, että siinä Puutarhassa -biisissäkin tosiaan se musiikillinenkin puoli on niin vahva, että se niin kuin ylittää tuommoisen kansainvälisenkin, että se voi soida tosiaan jossain ihan niin kuin vaikka kukaan ei sitä kieltä ymmärrä, että kyllä se on tosi hieno levy. Hän taisi olla myös hyvin määrätietoinen nuori mies, kun miettii, että vuonna 70 hän oli vasta 22-vuotias ja hän teki noin niin kuin uutta avaavan albumin heti siitä kättelyssä. No, kyllä mä sanoisin, että myös se, että hän on ollut tosi vahva taiteilija niin kun, ja myös just määrätietoinen ja semmoisen jotenkin tässä prosessissa ehkä jotenkin uutenakin piirteenä jotenkin huomasin, että toi mitä Juha sanoi, että on semmoinen rohkaisija ja että on saanut sen rohkeuden, niin itse asiassa J. Karjalainen puhuu täysin samaa, että hän kokee sen, että mikä se oli se sana, että pysty metsästä tullaan vaan ja tehdään. Ja kun ajattelee hänenkin uraa, että ei voisi kuvitellakaan, että hänen kaltainen muusikko tarvisi mitään rohkeutta, että hän on niin loistava itsekin, mutta hänkin koki, että Pekka Sträng on semmoinen niin kuin rohkeuden esikuva, joka
tullaan ja tehdään, eikä emmitä ja mietitä ja katsella niin kuin ympärille, vaan on se visio ja luotetaan siihen. Ja, niin, ja tämä lienee totta, tämä Jukka Lindforsinkin niin kuin suomalaisen rockihistoriaan kirjaama story Love Recordsilta ja Atte Blomista ja Pekka Strengistä, että Pekan kuitenkin tämä rohkeus ulottui myös siihen niin kuin jakelupuoleen, että hän ehdotti, että hän voisi sitä jaella Mannerheimin tiellä sitä levyä, mitä kaupallista ideaa Love Recordsissa ei kuitenkaan haluttu viedä niin kuin toteutukseen asti, mutta et niin, toihan on niin kuin tosi poikkeuksellista monin tavoin. Joo, ja kun ajattelee, että hän ei halunnut tekstejäkään siihen levyyn kanteen, ja mä oon kuullut myös tämän storin, että... Mä ymmärrän sen sitä kautta, että ne on niin huikeeta laululyriikkaa. Mä nyt viimeiset 10 vuotta ikään kuin ammatikseni tutkinut Itämeren suomalaista muinaisrunoutta, joka oli siis lauluja ilman kirjoitustaitoa, ilman lukutaitoa, ja tavallaan kellannut just tätä, että mitä se Lönnrot teki, kun se kiinnitti ne kuin kuolleet perhoset kirjan sivuille muistiinpanossa 1800-luvulla, ja hienoa, kun teki niin, että me saatiin, mutta tavallaan se on kaksi eri juttua, ja ehkä oli ihan oikea aika nyt 2021 viime vuonna julkaista nämä tekstit vasta. Eikä silloin, koska ne on tehty kuuluiksi. Mä ymmärrän, että hänellä itsellään, kun hän ilmeisesti oli vielä tosi vaatimaton, siis tossa mielessä toisaalta, niin oli se idea, että kuunnelkaa näitä biisejä, älkääkä lukeko niitä rivejä. Mutta mä siis olen niin kiitollinen tästä teidän kirjasta ja siitä uudesta näkökulmasta, minkä se antaa noille niin tutuille teksteille, niin kuitenkin sen uuden valaistuksen. Mutta ymmärrän tavallaan se hänen kantansa. Joo, ja tuosta vielä kaksi haastateltavaa tässä kirjassa, niin mainitsee Love Recordsin niin kuin tämmöisestä rohkeudesta ja ennakkoluulottomuudesta. Jukka Itkonen, joka julkaisi myös vuonna 70 ekat omat sanotukset, niin kiitteli tätä asiaa, ja Asko Keränen, 22. yhtyeen perustajajäsen ja monipuolinen taiteilija myös hänkin, niin myös siinä omassa tekstissään sitä, että keitä oli tässä tuotantokeksintöjen takana, että se oli niin sellaista rohkeaa ja ennakkoluulotonta se toiminta. Joo, ja tällaista toimintaa kyllä toivoisi, että Suomessa olisi enemmän levyyhtiöissä tänäkin päivänä, että rohkeasti otetaan sellaisiakin juttuja, mitkä vaikuttaa, että ei ole niin ehkä kaupallisia, että mentäisi se taide edellä, että jotenkin sekin on yksi semmoinen, mitä me halutaan niin kuin julistaa, että mentäisi taide edellä, että kyllä ihmiset ymmärtää, että on suuri joukko monta kymmentä vuotta, jotka ymmärtää, että pois siitä semmoisesta kertakäyttökulttuurista. Ja se oli aika ilahduttava, huomasitteko Hesarissa, kun oli yli 70 hengen raati, oli suomalaisia pyydetty niin kuin laittamaan, oliko se nyt 100 biisiä, niin 50. oli Pekka Strengin Sisältäni portille. Itse asiassa suurella mielenkiinnolla lähdin lukea sitä juttua, mutta mä olin ihan varma, että se tulee sieltä, ja mä olisin nostanut metelin. Mä olisin käynyt jokaisen luona kylässä, ketä oli pyydetty äänestämään, ellei Pekka Strengin kappale tai kappaleita olisi siellä ollut, mutta toi on kans ihan hieno tunnustus, että et me ei olla vaan me neljä ja Niina tässä, vaan vahvistus niin kuin nyt suurelle striimiyleisölle, että me edustetaan, niin kuin me ollaan vaan jäävuoren huippu. Mut nyt me ollaan puhuttu Pekka Strengin persoonasta ja hahmosta, mutta mennään nyt sinne lyrikoihinkin pikkasen syvemmälle. Et toki näissä lyrikoissa varmasti on heijastusta hänen persoonastaan. Ja sitten toki myös niistä aatteista, sen ajan aatteista ja ideoista. Mutta tosiaan tällainen mystiikka, okkultismi, hippiliike, heräilevä vihreä aate, nämä kaikki löytyy näistä lyriikoista. Juha, sä tuossa jo
sivusit aihetta, eli puhuit tästä kuoleman mysteeri aiheesta tai teemasta. Mitä sä oot oivaltanut kuolemasta silloin 16-vuotiaana ja vuosien varrella? No varmasti siis sen ison dialektiikan, jonka sitten myöhemmät biologian opinnot ja elinikäiset sellaiset on myöskin vahvistanut, että tämä elämän valtava ihme, mitä Pekka sai nauttia, vaan rajalliset vuodet, niin kuin tietenkin moni muukin ja kaikkien vuodet on rajalliset, niin koko arvo syntyy siitä, että me myös kuolemme. Siis tavallaan ihan se joka on niin valtavan hienosti hänen taiteessaan, että kuolema on kova juttu, mutta sen kanssa me elämme, me ihan kaikki. Hänelle tietenkin tämä tilanne oli niin ohittamaton, mutta se mikä on niin merkittävää, että hän ei niin ajaudu itsesääliin koskaan. Siitäkin olisi voinut syntyä hieno kappale, mutta hän ei mennyt sille tielle ollenkaan, vaan hän niin leikillisesti ja viisaasti ja rauhallisesti tutkii tätä aihetta. Ja puhutti jo siitä unenmaasta, ja se on ihan selvää, että kun siinä dubattiin niin vahvasti niitä biisejä, jotka olisi Pekan demoja, niin heräs mielipiteitä, että mä oon rajattoman kiitollinen, että se levy on olemassa, koska se niin kuin rikastaa sitä kuvaa mikä Pekka Strengistä on. Mulla oli myös, kun mä olin siinä Halosen leffajutus mukana, niin oli ilo kuulla kaikki ne demot, jotka olisi sietänyt julkaista siinä rinnalla, mutta siinä oli, näin oli suunnitella se teilläkin, mutta niin kuin budjetti tai joku tuli sitten vastaan. Mutta joka tapauksessa niin ihan tämmöinen esimerkki vaan, hieno yksinkertainen biisi Toppi Jäppisen koti, kun Toppi joutuu muuttaa veke, niin siinä on myös semmoinen niin kuin oppimäärä niin kuin metaforasta, että kyllä se on ihan asiallinen myöskin juttu, että jätkä muuttaa purkutalosta, mutta ehdottomasti siinä kappaleessa kerrotaan myös kuolemasta ja siitä, miten Topi joutuu ruumiinsa jättämään. Se on mun mielestä aivan nerokas siinä. Se voisi olla melkein niin kuin Reppe Helismaan sanotus tietyssä mielessä, että siinä on niin kuin sellainen tietynlainen arkirealismi menossa, mutta se on niin kuin huikea syvä viisas. Näitä mä jaksan ihmetellä vuodesta toiseen. Haluaisitko lukea otteen vaikka juuri tästä biisistä? Mä luen koko sen biisin, koska se on niin kuin melkein kaikki. Se on 78 sivua. Kiitos. Pekka teki niin äärimmäisen niukka ja tiukka, näinhän se menee. Topi Jäppisen koti on saanut purkutuomion. Nyt ei Topi tiedä minne mennä. Topi on koditon. Mutta Topi sanoi, että pääsenpä sentään vuokraemännästä nalkuttavasta portaista ja pihasta siivoamattomasta peltikatosta kolisevasta käymälästä lemuavasta rotanmyrkystä ja luteista. Topi Jäppisen koti on saanut purkutuomion, nyt ei Topi tiedä minne mennä, Topi on koditon. Mutta Topi sanoi, että pääsenpä sentään pesuhuoneen hanasta, joka öisin tippuu vettä. Toi on täydellisyyttä. Tuossa on myös sellainen esimerkki, että tuossa on hiukan muutama loppusointukin, mutta ei sopivasti, ei liikaa. Tuo on tavallaan sellaista niin kuin vapaata mittaa. Ihan, ja sitten kuitenkin ihan hirveän ekonominen. Hei, nyt kun sitä aikaa on älyttömästi, saanko mä puhua edes toisesta aiheesta? Kyllä. Avatakseni Pekka Strengin anna taidetta. Mennä. Ja mä muistaakseni Petralle ja Tiinalle tästä puhuin, mutta se ei mennyt kirjaan niin kuin ei pitänytkään, ei sinne kaikkiin. Siellä oli just oikeat asiat. Mutta tämä on kuitenkin tärkeä. Eli mä oon kuitenkin meistä se, joka on elänyt tässä maailmassa 16 vuotta yhtä aikaa kuin Pekka Streng, ja jaan tiettyjä elämän kokemuksia. Yksi sellainen siis on vuodelta 1968, Pekka oli silloin 20, mutta mä olin jo 9, eli ihan monta asiaa tajuava ja tässä tapauksessa kuuleva ihminen. Eli suomalaista radioäänimaisemaa melkeinpä terrorisoi yksi kappale vuonna 1968. Ja se oli siis käännösiskelmä. Alkuperäinen biisi on nimeltään Mälarö Tyrkan.
Ja sen joku käänsi tälle samaiselle Eero Raittiselle mylvittäväksi, joka siis teki tämän sisältäni portin, löysin vähän huonomman version, mutta ansiokkaan silti. Ja aika monet, ainakin vanhemmat ihmiset, tietää tämän hirvityksen nimeltä Holvikirkko, joka siis kerta kaikkiaan niinku, se niinku hallitsi ilmatilaa. Se soi koko ajan. Se soi koko ajan, se oli ihan sietämätöntä, mutta sehän on ihan hieno biisi, mutta se on se pikku sievä ja ruotsalaisittain, ruotsalaiset on vähän sellaisia, niin siinä on kuitenkin tämä juttu, että on isä kanttori ja sitten on sen poika, kanttorin poika, ja poika jotenkin ilman mitään kritiikkiä haluaa isänsä ammatin ja haluaa vaan, että yksi päivä mäkin soitan tuolla kirkossa, ja mä väitän, tämä on mun varmentamaton hypoteesi, että Pekka Strängin mahtava kappale Kanttorin poika Max on sanan arvokkaassa mielessä parodia tästä, koska Pekka Sträng on tiedostava tai tiedostamatta joutunut, kuten minä, kuuntelemaan vuoden biisiä, halus tai ei, niin koko ajan. Ja tässä on se mahtava juttu, miten Kanttorin poika Max on mun mielestä niin kuin suurinta taidetta. Ja aika hurjakin, siinä on se tietty kauhu, siinä on tietty vakavuuskin. Se on tietenkin problemaattista, hänet on teljetty kellariin, kanttorin poika, ja kahlittu urkuharmoniin. Mutta se on mikä niin hienoa Pekka Strängissä, monitulkinnallisuus säilyy. Hän ehkä haluaakin olla siellä. Se kahle saattaa olla myös se hänen intohimoiseen urun soittoon. Tätä ei lyödä lukkoon. Ja sitten se äärimmäisen omakohtainen tämmöinen epilogi, se, että musiikissa on romukasan svengi. Sehän hienolla tavalla on sekä Maxin että Pekan manifesti niin kuin omasta taiteesta. Niin tämä on ollut mulle vaan se niin kuin näytelmä, kun mä sanoin, että mä oon niin kuin saanut oppia Pekka Strängiltä, niin kun mä kirjoitan näytelmiä, niin mä monesti valitsen jonkun banaalin aiheen, ihan sen Meelaro Tsyrkkanin, jos sit mä yritän syventää sen oman kanttorin poika Maxini. Ja toi on vaan musta niinku ihan huikee parivaljakko. Ja mä silloin tällöin niinku kiusaan itseäni kuuntelemalla peräkkäin vanhan Holvikirkon ja kanttorin poika Maxin. Ja mietin, että noin se pitää hoitaa, se homma. Onko sulla, Tiina, se on, lyriikka joo. Siinä, jos luet? Okei. Okay. Kanttorin poika Max. Linnan kellarissa soittaa kanttorin poika Max isänsä urkuharmonilla. Sinne vain vähän valoa yltää koskettimiin uurteisiin. Äänien virrassa kanttorin poika syöksyy kallonsa syvyyksiin. Linnan kellarissa soittaa kanttorin poika Max isänsä urkuharmonilla. Kanttorin poika Max, mitä mietit teljettynä kellariin? Ketjulla olet elämäsi ajan kahlittu urkuharmoniin. Musiikissani on romukasan svengi, kissan tassuttelun sointi vanhan Fordin katolla, tuuli tyhjissä sardiinipurkeissa ja hyljätyn polkupyörän akustisissa käytävissä. Mennään sitten ekologisuuteen. Eli tämä on ehkä teema, mitä ei aina ole. Tai no en tiedä, kyllä se varmaan on aina ollut täällä aika selvänä, mutta nyt se niin kuin tässä kirjassa tuli useampaan kertaan esiin. Eli tosiaan tällainen luontosuhde ja ekologia, mutta se on sillä tavalla jotenkin sisään kirjoitettuna lyriikoihin, se ei ole mitenkään kauhean osoittelevaa, mutta puhutaanko nyt tosiaan tästä aiheesta? Silene, esimerkiksi sun omissa runoissa on tätä aihetta myös. Joo, ainakin ensimmäisessä kirjassa sehän lähti valaiden matkaan, niin siinä silloin pohdin aika paljon näitä kysymyksiä. Silloin ilmastonmuutoskaan ei ollut vielä niin ehkä pinnalla kuin nyt. Mutta että joo, kyllä näissä, että jotenkin näissä Pekan lyriikoissa niin näkyy jotenkin semmoinen lempeys kaikkea luomakuntaa kohta, tai jotenkin semmoinen niin kuin just nämä kaikki kasvit ja kaikki mitä on, että se on jotenkin tosi niin kuin että tosi vahvaa kyllä näissä, että tunnistan, ja siinä on paljon semmoista, miten ehkä itsekin koen tai ajattelen.
tosiaan niin kuin kasvit, kukat, puutarha, koko tämä luonnon runsaus, niin se on niin kuin sitä kuvastoa ja semmoinen tietty asenne, semmoinen lempeys, niin se on ehkä se ekologisuuden ydin siellä, vai mitä Juha? No mun mielestä yksi semmoinen konkreettinen esimerkki on sen kauniisti sen Unenmaa postumilevy viimeiseksi biisiksi jätetty Luomupuu poika, jossa tämä ihmislapsi kerta kaikkiaan jätetään luonnon kasvatettavaksi, niin se on tosi edistyksellinen visio tuolta 50 vuoden takaa, jolloin näitä ajatuksia, siis 60-luvullahan tuo ympäristöliike syntyi käytännössä, ja 70-luvulla se vielä terästäytyi, mutta sehän kyllä, siis 70-luku on Suomessa törkeätä luonnon ihan poliittisin niin kuin käskyin tuhoamisen aikakautta vielä, että se oli todella niin kuin harvojen ymmärryksessä niin selkeästi, että tossahan kyllä ihan kirkkaasti niin näki paljon pidemmälle kuin monet muut, että kyllä pitkälle saa koluta niin kuin taidetekstejä tuolta ajalta, että toi teema on mitenkään, ja mun mielestä se ihan Silenen kanssa olen samaa mieltä, että se niin kuin läpäisee koko tuotannon, mutta toi Luomupuu poika on kauhean kirkas semmoinen, jos se on hyvin niin kuin suoraan annettu. Onko se sulla siinä? Tässähän tämä on. Ripustan kehdon luumupuuhun tuudittamaan sinua, poikani. Sade lankeaa ja pesee sinut. Lehdet putoavat ja peittävät sinut. Tuuli tuudittaa sinut uneen. Vuohi tulee imettämään sinua. Nuku, poikani, nuku, pikkuinen. Kuuntele äitiäsi, äläkä itke. Siinä on juuri sitä, mihin nykyisin niin monin keinoin niin kuin tiedollisesti ja taiteellisestikin pyritään. Niin pyritään siis niin kuin maadottamaan ihminen takaisin tähän elon piiriin. Niin tossa se on niinku pienen kehtolaulun muodossa se idea tuotu kauhean kirkkaasti. Joo, ja sit se on vielä jotenkin hieno, kun siinä tää syntyvä lapsi ikään kuin niinku syntyy siihen takata jotenkin, että se on tosi upea. Ja sitten ehkä yksi, mikä mun mielestä tekee Pekan kappaleista ja sanoista niin aikaa kestäviä. Niissä on niin monta tasoa, niin kuin Juhakin sanoi, että on se yleinen taso, ehkä sellainen taso, jonka kaikki tunnistaa tai tiedetään. Sitten on hyvin intiimi taso, että kyllä itse kuulen tuossa Luumupuupojassa sen lohdun, minkä isä, kuoleva isä niin kuin jättää pienelle pojalleen, että koen sen semmoisena niin kuin uskomattomana lahjana ja sellaisena suojana, että luota vaan, että elämä kantaa, luonto kantaa, vaikka isä ei sitten olekaan siinä lohduttamassa, kun itket. Ja hei, tämmöinen huomio tuohon juuri, tää, mikä on tietenkin niinku kaiken ekologian, siis ekologisuuden niinku ydinidea on juuri tämä kierto, eli elämä kiertää. Ja siihen kuuluu kuolemakin osana, niin se, että Pekka Strengiä kiinnosti sielunvaellus niin kuin uskonnollisessa mielessä, niin se on hänen suuruttaan taiteilijana, että hän ei tehnyt siitä uskonnollisia kappaleita, vaan ne tulee niin kuin vertauskuvan kautta, niin kuin vaikka siinä Topin Jäppisen kodissa, niin puhutaan talosta ja muutosta. Ja toi teema mun mielestä jännällä tavalla, koska hän niinku suuren taiteilijan tavoin ei niinku naulannut niitä omia teemojaan liian konkreettisesti, vaan jätti sinne niinku tätä tulkinnan varaa, monitulkinnallisuutta, niin sehän näistä hänen lauluistaan ja niiden teksteistä tekee niin suuria, että et juuri tämä sielunvaelluksen idea, joka on hyvin monessa kappaleessa läsnä, niin muuttuu myös, aika muuttaa myös meidän tulkintoja. Nyt se on erinomaisen kirkas ajatus niin kuin tämän elonpiirin kierrosta. Sitten kuin tärkeää jokainen kasvi on, kuin se pieninkin hyönteinen, joka menee sinne ruusun sisään nukkumaan, niin on olennainen niin kuin evoluution suuressa kysymyksessä. Me tiedetään sitä paljon paremmin kuin Pekka Streng
ja hänen aikalaisensa. Meillä on tieteellistä tietoa tästä enemmän, maailman tilanne on toisenlainen, mutta hänen taiteessaan hienolla tavalla nyt soi semmoiset ajatukset, mitä me tiedetään, mitä hän ei vielä tiennyt. Eli tavallaan niin kuin se hänen mystiikkansa, joka siinä on semmoinen todella kiehtova taso, ja tuntuu, että nyt ollaan jonkun totuuden äärellä, jonkun ikiaikaisen totuuden, mutta se on myös semmoinen äärimmäisen luonnollinen. No mä ihan tämmöinen henkilökohtainen juttu, että kun mä olin siinä Halosen Magneettimies-leffassa mukana, niin mä tapasin niitä muita tyyppejä jossain ensiltä jutuissa näin, niin, ja nyt kaikki kunnia, ja mä ymmärrän sen niin hyvin, niin siellä oli kuitenkin iso liuta niin sanottuja esoteerisen koulukunnan teosofeja. Ja mä diggailen näitä tyyppejä, mä tunnenkin, eikä siinä ole niinku mitään, mut se missään nimessä niinku mystiikka on jo ainoa portti, jota kautta Pekka Strengi voi lähestyä, vaan mä oon kuitenkin vähän tällainen paatunut ateisti ja länsimaisen rationalistisen tieteen niinku julma kannattaja, niin mä todella arvostan sitä, että Pekka tästäkin mun näkökulmasta voi rakastaa ja avartaa mieltään Pekka Strengin taiteella, että et hän ei niinku lillu jossain semmoisessa niinku mystisen tsydeemin syöverissä, vaan hän niinku kirkkain, kauniilla kielellä kirkkain sanoin kuvaa asioita, joita sä voit tulkita hyvin monin tavoin. Onko sulla Silene käsitystä äitisi kertomana ehkä juuri, että minkälainen se Pekan ajatusmaailma oli, kuinka paljon hän oli kiinnostunut jostain esoteriasta tai okkultismista? No ei oikeastaan sen enempää kuin mitä ehkä tässä, että hän tunsi niitä ja näin, mutta en osaa sanoa tuohon, että miten paljon, että niin kuin lähti, että tosiaan niin. Se oli sitä aikaa myös, että se oli niin kuin ilmassa. Joo, se on varmasti ollut pinnalla, mutta en tiedä, tietääkö Petra enemmän. Joo, mäkin sanoisin ehkä niin, että niitä lähteitä on ollut ja hän on ollut niin kuin kiinnostunut kaikesta, niin kuin kaikenlaisesta vanhoista teksteistä ja tieteestä ja muista taidemuodoista, mutta ehkä se, että et se, mitä hän on sitten itse suodattanut, että musta se on se taiteilijan niin kuin olennaisin tehtävä, että et on näitä virtoja, joista tulee sitä inspiraatiota, ideaa, ajatusta, mutta se, miten sä sen suodatat ja tuot sen, niin kuin sen omaan taiteeseen, niin se on mun mielestä se ainutlaatuisuus ja juuri se, miten Juhakin kuvasi tätä, että näitä ei niinku selitetä liikaa, että se on niinku uskomaton taito, että mä luulen, että jos joku haluaisi niinku, että tehdä jonkun biisin, että nytpäs mä teen jonkun todella superesoteerisen biisin, jossa joku löytää sisältään portin, niin se olisi varmaan ihan hirveä. Että se olisi joku semmoinen teepussi-aforismi, että katso sisääsi, että sieltä löydät maailman. Että sen täytyy olla totta. Kun hän sen laulaa, niin se on totta. Että sun ei tarvitse omaksua esimerkiksi samaa uskomusmaailmaa itse, mutta kun sä kuulet, että hän sen laulaa, niin sä tiedät, että toi ihminen itse ajattelee noin, kokee noin, tuo sen esiin noin. Et varmasti se semmoinen, mitä aika monet hänestä sanoo, että semmoinen suoruus ja rehellisyys, ettei ole niinku esitetty jotain asiaa, vaan se on niinku aidosti syvältä sieltä sisimmästä tullut. Ja ehkä uskon sellaiseenkin, että taiteilijuuteen kuuluu myös semmoisten jonkun tiedostamattominkin elementtien mukanaolo. Et joskus ehkä itsekin tunnistaa sen, että et saa jonkun vaikka biisin pätkän, eikä sitten oikein tiedä, että mistä sen on saanut. Ja tästä justiinsa J. Karjalainenkin puhuu, että joskus voi olla, että on kuullut radiosta jotain ja sieltä tulee, tai joskus tuntuu, että se on joku ihan kanava, vaan joku maailman kanava, mistä se tulee,
Ja musta tuntuu, että Pekalla on ollut tosi avoin se antenni, että kun jotain on tullut, niin hän on ottanut sen ylös ja ollut sen takana. No, ihan tämmöinen, sitä ei meinaa niin kuin aina muistaakaan, kuin radikaali hän oli. Ajatellut, että 20-vuotias jätkä Myrskylästä pääsee tekemään pitkäsoittolevyn Suomen parhaan bändin kanssa. Mikä on se levyn avausraita? Se on maailman vanhimman kirjan Gilgamesh, mesopotamialaisen eepoksen täydellinen niin kuin tiivistys. Ihan täydellinen. Mä oon lukenut ihan ammattini vuoksi Gilgameshin pari kertaa, ja kun pitää jollekin kertoa, mistä siinä on kysymys, niin mä sitten rapekan teksti. Viidellä rivillä hän on kertonut, mistä siinä maailman vanhimmassa sanataiteellisessa tekstissä, kiveen hakatussa tekstissä, kaiken kirjallisuuden äidissä on kysymys. Mutta se on vaan musta niinku rokkilevy avausaidaksi 20-vuotiaalta pojalta, niin aikamoinen veto. Ja miten luonteva se on? Eihän, nythän tavataan tietenkin hirveätä jälkiviisautta, ei se levy voisi millään muulla alkaa. Ja siinä, sen Gilgameshin kautta hän tietenkin esittää tämän oman tilanteensa. Hän ei monta vuotta enää elä. Ja se tulee tuossa kirkkaasti, että et kyllä antennit oli niinku hänellä pitkälle ulottuvat ja herkät. Ja sitten kuitenkin, mä nyt luen tämän, kun tämä on niin selkeä. Gilgamesh, minne menet, elämääsi etsit et löydä. Gilgamesh, minne menet, elämääsi etsit et löydä. Sillä jumalat, jotka loivat ihmisen, hänelle antoivat kuoleman. Sillä jumalat, jotka loivat ihmisen, hänelle antoivat kuoleman, mutta elämän he pitivät itsellään. Jos tuosta ottaa noin toistot pois, niin tässä on 15 sanaa. Ja siinä on kaikki sanottu. Me ollaan puhuttu kuolemasta ja ympäristöstä. Mennäänkö vähän siihen, mikä tuo iloa ja toivoa näihin Pekka Strängin lauluihin. Nehän on tosi niin kuin tosiaan toivoa luovia. Mikä ulottuvuus se on sitten näissä lyrikoissa? Ehkä se oli myös tässä Pekka Strängin taiteilijapersonassa myös, joka sitten toisen ulottuvuuden tähän. Joo, no varmaan ihan nyt puhun näiden haastateltujenkin suulla tässä, että jotenkin niin kuin se semmoinen lapsen mieli, Emma Salokoski ainakin puhuu näin, ja semmoinen niin kuin, ja Jukka Itkonen puhuu hiljaisesta ilosta ja ihmettelystä, ja jotenkin sadunomaisuudesta, kasvusta, hyväksymisen, huumorista, valoisuudesta ja suuresta ymmärryksestä. Ja mä allekirjoitan kyllä itse nämä kanssa, että jotenkin ne kappaleet ja sanat, niin kuin tässä on todettu, että ne elää myös suurena runoutena, niin minusta ne on ihan kaikkien luettavissa ja kaikille luettavissa. Ja jotenkin siinä on aina sellaista hyvin konkreettista, johon saa sitä tarttumapintaa ja ymmärtää helposti. Mutta sitten aina voi myös, just niin kuin on todettukin, niin monella tasolla sitten. Niin. Mä oikeastaan sanoisin näin. Miten sun mielestä, Petra? Joo, kyllä just toi ja se yleinen se lempeys, että oli mikä tahansa asia, niin se lempeys. Toki mun mielestä Pekan aivan ihana ääni, että se myös miten hän ne asiat sanoo, niin sellainen toteava, taidettiin joskus Tiina ja Juhan kanssa puhua siitä, että kun ei ole sitä paasaamista tai oikeassa olemisen, pätemisen, että siitä puuttuu kaikki semmoinen, että se on niin aito, lempeä, läsnä oleva ja myös jotenkin kuunteleva. Et pidän erityisen paljon niinku semmoisesta rytmiikasta, mikä hänellä on, että monissa kappaleissa tuntuu semmoinen hengitys ja sellainen, että sinne jää myös sitä tilaa
sille kuuntelijalle reagoida ja olla jotenkin vuorovaikutuksessa, että ehkä se semmoinen tietty yllättäväkin dialogisuus siinä musiikissa ja sitten näissä sanoissa niin tuo sitä semmoista toiveikkuutta. Ja vielä tuohon lisää, että jotenkin muhun tekee myös vaikutuksen se, että kun riittää ääni ja kitara ihan, ja sitten saattaa kuulla niitä arjen ääniä sieltä taustalta, voi kello raksuttaa. Ja et ihan älyttömän hienoja niin kuin, nämä nauhoitukset. Se on tämän unelmaan yksi rikkaus, että niitä ei ole retusoitu veke sieltä, vaan siellä kuitenkin sen dubatun levyn alla kuuluu niin kuin tämä kotiolosuhteet. Joo, että olisiko siinä joku tämmöinen niin kuin, vähän sellainen niin kuin jokapäiväisyys tietynlailla hyvällä tavalla, semmoinen niin kuin kivalla, samastuttavalla tavalla, paitsi sitten on myös tämä tämmöinen, tämä niin kuin voi ajatella, että hirveän monet näistä sanotuksista on niin kuin ihan sellaisia aarreaittoja, joista niin kuin, kun koko ajan ja kuuntelee yhä uudestaan, niin ne syvenee. Ja Ritva Oksanen esimerkiksi, me oltiin kuuntelemassa, hän kutsui meidät konserttiin niin Vantaalle Silkkisaliin, niin hän tulkitsi, hän on 30 vuotta tulkinut sisältäni Portin löysin, ja hän sanoi sitä, että hänellä joka kerta syvenee tämä tulkinta. Ja hän niin kuin, se on, sen niin kuin näki siinä, minusta se niin kuin suorastaan fyysistyi, niin kuin, että hän niin kuin jollain lailla, hän itse sanoi, että taiteilijoiden pitää jotenkin niin kuin välittää tunteita ja niin kuin koota yleisöä yhteen. Ja hän sai kyllä sen niin kuin, se oli todella koskettava. Että mä en ole aikaisemmin häntä, niin kuin hänen kuullut tulkitsevan, ainakaan livenä missään, että se oli hieno kokemus se konsertti. Tämä oli mulle yksi teidän kirjan tämmöinen hieno info. Et toki niin kuin, mä en ole koskaan tavannut Ritvauksesta, tai ehkä me ollaan jossain tavattu käsipäivää silloin, kun sai kätellä vielä, mutta ei muuten, niin mä en ollut aavistanut, että hänellä voisi olla ohjelmistossa tämä. Tämä oli ihana lukea ja koskettava lukea. Ymmärrän, että tuossa on kappale, jota sä et saa kulumaan, kun tuolla lähestymistavalla niin kuin sitä käsittelee. Ihan tähän Niinan teemaan, tähän niin kuin valoisuuteen, niin mun mielestä se myöskin jo liittyy kuitenkin niin syviin teemoihin, että mikä on niin kuin aika yllättäväkin tuolla Unenmaa-levyssä, niin Aapeli-niminen kappale kertoo äijästä, joka hirttää itseasiassa koivuun. Ja se on vähän hauskakin se biisi. Siinä on tavallaan se musiikillinen anti suhteessa siihen sisältöön, ja siinä ei ole mitään makaberia eikä irvokasta, mutta siinä niin kuin todetaan, että Aapelilla oli oikeus. Hän omasta vapaasta tahdostaan teki näin. Ja se on erittäin moniselitteinen, mutta se ei ole ahdistavaa eikä synkkää. Ja jollain tavalla se on vähän hauskaakin. Siinä nimittäin kuvataan sit sitä joukkoa, joka supisee ja on vähän, että mitäs tämä nyt on. Niin yhtäkkiä ollaan jonkun semmoisen suomalaisen kyläsatiirinkin niin kuin lähellä. Tosi ihmeellinen juttu. Mutta sitten ihan musta suoraan se on ne manifesti tästä toivekuudesta. On tämä Keijut-biisi, joka on kuin jonkun isoisen puhetta, vaikka jonkun vanhemman puhetta lapselle, lohdutusta lapselle, mutta mulle se on niinku Pekka Strengin lohdutusta Juhalle. Mutta se on niinku täydellinen manifesti siitä, että jos uskot, niin se mahdollista on, sillä kaikki mahdollista on. Ja sitten ihan tämmöinen esimerkki hänen taitavuudestaan, niin meinaa olla kaksi riviä, jotka meinaa olla banaalit. Jos ihmiset uskoisivat hyvyyteen, se saisi sodat loppumaan. Ajatus on kaunis, mutta toi on niinku, toi kulkee, kolkuttaa banaalin porttiin. Mutta tämä täydentyy kolmannella säkeellä, ja jättiläiset laulaisivat perhekuorossaan, joka on niin omalaatuinen ja lapsekas mielikuva. Se pesee puhtaaksi noin kaksi ekaa riviä. Yhtäkkiä se on vaan se kirkas, voimakas ajatus, että siitä tässä on kysymys. Mä katsoin eilen tuo hyökkäys kongressitalo, siis tämä hyvin pelottava elokuva viime vuoden tammikuun tapahtumista Jenkeissä. Ja katsoin, kun ne peikot siellä hyppeli ja miten niinku pahuus oikeasti niinku eskaloituu ja lähtee liikkeelle, niin mä mietin tätä, että
ei, mä sain unta vaan, kun mä kerlasin Pekka Strengin keijuja, sit mä en, amerikkalaiset möröt ei piinannut mua. Näitä voi käyttää ihan tällä lääkkeinä, näitä biisejä. Ja toi on yksi omakin lempikappaleen ja musta se on vaan niin aseista riisuva, että ei yritetäkään verhota sitä mihinkään älyllisempään tai jotenkin, vaan että sanotaan ihan, noinhan se asia on. Ja sitten se, että uskoo siihen, että hyvä on vahva. Et jostain mä joskus luin jonkun, että suomalaiset usein ajattelee, että paha on vahvempi kuin hyvä. Ja sehän on ihan kauhea ajatus, että jos sä niin alat uskomaan, niin niin se sitten menee. Että jotenkin mä käytän tota kans vähän sellaisena niin kuin mantrana itselleni, että, niin kuin, että se on, näin se vaan on, että hyvä on vahvin. Niin onko nämä kappaleet vähän niin kuin sisäisen lapsen puhetta meidän sisäiselle lapselle? Ei, musta se on ihan aikuisen puhetta, että kyllä mä ajattelen noin, että jos me halutaan, niin sodat loppuu. Ja jos me, näin mä, niin kuin, että ei, mä ajattelen, että se on musta hienoa, että aikuiset voi sanoa näin, ei, ilman mitään mutta-lauseita, jos-lauseita, että no jos kaikkia, jos sitä ja jos tätä. Se juttu ei ole niin. Niin ja tähän nyt on ihan tieteellinen vahvistuskin. Idealisti tätä maailmaa vie eteenpäin. Mä tarkoitan, että maailma myös koko ajan on edistynyt monilla sektoreilla, vaikka ongelmia on, niin se on täsmälleen, niin kuin, siksi meillä on niin kuin kehittyneempi sukupuolten välinen tasa-arvo, että meillä on jotain Minna Kantteja, jotka on sanonut, että se pitää olla näin, vaikka ei se ole sinne päinkään. Niin sitten se on alkanut toteutua ja esimerkkejä on niin kuin loputtomasti, mutta et se ei ole siis, se on niin kuin tämmöinen, just toi politiikka, toi hyvyyden politiikka, mitä Pekka Streng edustaa niin kuin joka solulla, niin mun mielestä pitää tulkita, että se on rajua. Se on hurjaa. Siis sitä ei pidä niin kuin jotenkin pienintää, että tämä on sellaista kivaa hippien hiihtelyä, vaan se on oikeasti niin kuin ihan käsittämätön rohkea linjaus, jonka mukana hän on elänyt ja mun mielestä niin kuin, niin kuin toi hyvyys on niin kuin raflaava juttu, sille pitää antaa just toi paino, että tää on niin kuin kovinta voimaa. Tää ei ole mitään lälläriä, vaan tää on niin kovinta voimaa, tää muuttaa maailmaa. Ja Pekkahan eli myös näiden arvojen mukaan, että hän oli Emmausliikkeessä ja on kuullut tarinoita, miten hän on niin kuin ollut tosi huonossa asemassa olevien köyhien sairaiden ihmisten kanssa ja asunut samoissa olosuhteissa ja vaikka ei ollut pesumahdollisuutta, niin hän on ollut siellä. Että se ei ole sanahelinää, kun ihminen elää sen periaatteen mukaisesti myös itse. Että se on, silloin se on myös uskottavaa. No Sonja Lehto vertaa Pekka Strengin hahmoa Franciscus Assisilaiseen. Eli tässä hahmossa, hänhän on hyvin lempeä ja juuri tällainen, joka ottaa eläimet, linnut, kaikki luokseen. Tämmöinen suojelijahahmo. Ja itse asiassa tämä Franciscushan on siinä Kesämaa-albumin kannessa myös. Mutta nyt meillä on vartti vielä aikaa. Voidaan käyttää koko aika, kyllä. No mä kysyisin vielä, varmasti tähänkin kysymykseen on jo jokunen vastaus tullut, mutta nyt kun tosiaan näistä levyistä on 50 vuotta ja tämä pitää pintansa koko ajan vaan uudet sukupolvet, uudet nuoret 16-vuotiaat ja sitäkin nuoremmat löytää Pekka Strengin musiikin aina uudelleen ja uudelleen, niin mikä on se, mikä tekee tästä Pekka Strengin taiteesta niin kestävää? No, taisin tuossa jo siitä, jotenkin itse ajattelen niin, että näissä on semmoinen hyvin intiimi taso, jonka tunnistaa. Et mulle esimerkiksi semmoinen kappale on toi Katsele yössä. Et mä tiedän sen tunnelman, mikä on, kun tulee aamuyöllä helsinkiläisestä baarista. Siellä on ollut kova musiikki. Mulle toi on Töölönlahti, Töölönlahden isot puut. Mä en osaa sanoa sitä sanaa, että mikä se tunne on,
mä voisin yrittää, että se on jonkunlainen haikeus, mutta tavallaan onnellisuus, tyytyväisyys, ihmettely. Mutta hän niinku piirtää sen tunteen, johon paremmin kuin miten sen itse osaisi. Ja siitä tulee aina semmoinen läikähdys sydämeen, että et hän on sen osannut niin hienosti pukea sanoiksi, mikä se tunne on, kun on nuoria jotenkin siellä yössä ja näkee sen maailman. Mutta sitten toisaalta hänellä on tämä valtavan, ehkä vieläkin harvinaisempi lahja ottaa näitä isoja teemoja ja tehdä se uskottavasti. Et jos mä mietin tota, sisältäni portin löysin, niin on maailman kirjallisuudessa niinku tuhansia sivuja käytetty, että on yritetty tätä asiaa selittää. Ja hän tekee sen noin viitteenomaisesti. Ja se on huikaiseva. Et kun mä mietinkin tätä kappaletta, niin mulla menee ihan kylmät väret. Mä ajattelin, että se on niin kirkastunut kuva siitä syvästä ihmisyydestä, joka niinku ylittää ehkä semmoisen niinku uskonnon rajankin. Niin, että sitten, että joku pystyy tekemään tollasta, niin kyllä se kestää aikaa. No, tässä on, toi oli todella vaikea tuo kysymys. Me ollaan tavallaan koko ajan siihen vastattu, mutta mietin jotakin mitä ei vielä ole tässä tullut esille, niin ihan suoraan. Niin kyllä, kun nämä kaksi levyä, jotka on eläessään ehti julkaista, niin kun ne tuli, ja mä oon kuitenkin tosi kova musiikin kuuntelija, sekä ulkomaisen että kotimaisen, niin uskallan väittää, että ne ei muistuttanut mitään, mitä oli olemassa. Et ne siis kerta kaikkiaan avasi ihan uudella. Sitten ne on vielä keskenään erilaiset. Ja se ei ole vaan siitä, että bändi vaihtuu, vaan Kesämaassa on, niin kuin toi, sehän on melkein kuin, niin kuin tämmöinen konseptialbumi, että se on niin kuin todella yksi kokonaisuus. On Magneettimieskin, mutta Kesämaa on niin kuin vielä selkeämmin tällainen niin kuin yksi story, joka on erotettu eri biiseiksi. Mutta kun tämä tilanne on säilynyt, ja ilman, että mä osaisin sitä parhaiten niin kuin analysoida, mutta nyt eletään vuotta 2022, 50 vuotta mennyt Kesämaan julkaisemisesta ja 52 vuotta Magneettimiehen, niin edelleenkin Pekka Streng on ihan jäljittelemätön, ja mä aika hyvin tunnen myös se kaiken matskun, mitä tämän 50 vuoden aikana Suomessa on tehty, ja hirveästi on tehty hyvää musaa, ei siitä ole niinku puutetta, mutta hän pystyi luomaan, se hänen visio oli niin voimakas, ja nyt on ehkä tärkeä, mullakaan ei ole sitä ammattitaitoa, mä oon puhuttu näistä sanotuksista ymmärrettävästi, kun me ollaan tämän teidän hienon ja arvokkaan kirjan ympärillä tässä, johon ne on koottu. Mutta hänhän oli mitä merkittävin säveltäjä. Se on myöskin osa sitä, hänellä oli uskomattoman rikas musiikillinen kyky. Ja toi yhdistelmä, se on sitä Susan Sontagon, varmaan nyt väärin tästä käytän häntä hyväksi, että hän on puhunut tietyistä ilmiöistä, että ne säilyy, kun ne on niinku sulamattomia, että meidän kulttuuri ei pysty jauhamaan niitä niinku vaikka kunnioittamalla niinku rikki. Ja hän on jotain Antoni Artaudia, niinku ranskalaisen tai modernin teatterin tämmöistä todella niinku toisinajattelijaa niinku yrittänyt kuvata näin, että se säilyy, koska se on, meidän kulttuuri ei pysty niinku sulattamaan sitä aineenvaihdunnassaan semmoiseksi mössöksi. Ja mun mielestä tässä Pekka Strengin jutus on jotakin samantapaista, siis niinku, et se on niin vahva omaperäinen visio, et siksi hän ei ole myöskään mikään lista ykkönen, mut hienolla tavalla se hänen niinku kannattaa, kun taas on tosi iso. Mutta mä tavallaan uskon niinku siihen, että 100 vuoden päästä niin hänen musa on olemassa, josta maailma on olemassa, kun moni muu juttu on niinku unohtunut pois. Että se saattaa olla, että sitä Pekka Strengin merkitystä vielä
niin kuin haetaan ja ymmärtäjät on vasta niin kuin ihan pikkusia, jotka ymmärtää vielä paremmin kuin me. Ja siinä hänen perintönsä säilyttämistä ja teidän kirja on tosi tärkeä ja tuo siihen niin kuin yhden olennaisen lisän. No tähän loppuun me voitaisiin käydä sellainen kierros, että jokainen kertoo omasta yhdestä tai voite, toki jos on joku kokonaisuus, mistä haluatte kertoa. Eli Strängin niin kuin lempibiisit, lyriikat ja vähän perusteluja, miksi? Joo, no mä mietin, mulla on nyt monta täällä, mutta jos mä vaan nyt näistä otan nyt jonkun, joka mua puhuttelee tällä hetkellä eniten, niin mä voisin tämän, jota me niinku sivuttiinkin itse asiassa siinä niinku tavallaan kuoleman aiheen käsittelyssä, miten luonto jatkaa kiertokulkuaan ja ihminen syntyy ja kuolee ja kasvun ihme ja tämä takaisin virtaan on mun mielestä sellainen, joka on pari sille sisältäni portin löysin. Mä näen ne niin kuin jotenkin parina, niin tää on mulle jotenkin nyt tällä hetkellä koskettava, mä voin lukea sen tästä. Ja tää soikin tosi kauniisti myös musiikkina. Takaisin virtaan aikani alkuun. Kasvoni vaihtuu uusiin lukemattomiin. Värini muuttuu, rotuni muuttuu, kun takaisin virtaan menneet hahmot saan. Takaisin virtaan, takaisin virtaan. Takaisin virtaan lapsuuden aikaan. Synnyn ja kuolen, jälleen vanhuuden elässään. Oon intiaani nainen tai pienoinen lapsi. Vuosisadat vierii, kaikki muuttaa muotoaan. Takaisin virtaan, takaisin virtaan. Takaisin virtaan kohoaa siivilleen yön tumma lintu lentää aikaan menneeseen. Kirjavaan saattoon päivien, jolloin syyt nykyisyyteen huomaan itseni valinneen. Takaisin virtaan, takaisin virtaan. Takaisin virtaan ihmisen aamuun, kärsivän katseen tuskaan sanattomaan. Nyt tiedän. Sen syntymän jälkeen, kun taakseni kuljen, seuraa jotain mahtavaa. Takaisin virtaan, takaisin virtaan. Tuossa mun mielestä hienolla tavalla niin kuin heti nousee kaksi sellaista rinnakkaistulkintaa. Toki toi sielunvaelluksen, joka on ihan ehdottoman pätevä itsessään, mutta sitten myöskin siinä rinnalla on vaan tämmöinen empaattinen iso ymmärrys ihmiskunnasta, sen jokaisesta jäsenestä ja näistä elämänvaiheista. Ja nämä on niinku tosi, kumpaakin voi miettiä, tai vielä sitten kuka on ihan mitä vaan, mutta niinku hieno esimerkki just siitä, että miten ei jumitu yksi tulkinta päälle, ja senhän määrää taiteilija, kuinka paljon se avaa maailmoita. Mulla olisi tässä valmiina, ja tämän vastapainossa, koska nyt mentiin tuolla niin kuin filosofisella alueella todellakin, niin Buutarhassa biisi on syystä kehuttu paljon, se on tekin ihan uskomaton. Mun mielestä joku tosi kova fani joskus sanoi, että se on kaikki mitä tarvitsee tietää Zen buddhalaisuudesta. Se riittää, kun kuuntelee sen biisi. Mä en osaa sanoa, että onko se niin, mutta mä luulen, että aika pitkälle se on just näin. No mutta siellähän on, se on hieno kokova biisi, kun siellä on Roope-hattu ja Annabella, eli se tavallaan kokoaa sitä kesämaan semmoista niinku suurta tarinaa. Mutta ihan tämmöinen, se valtava tällainen Pekka Strängin ekonomisuus, siis Annabella-biisi, joka kestää minuutin ehkä, ja jos on ihan mieletön syvällinen niinku, tällainen tapahtuma, eli tästä voisi joku kirjoittaa romaanin, mutta Pekka Strängin sanotuksena se menee näin. Syksyn tuuli pudotti lehtiä puiston käytäville, kun levottomana harhailut merimies kohtasi Annabellan. Syksyn tuuli pudotti lehtiä puiston käytäville, Annabellan hiukset väriltää kuin vaahteran lehdet.
enempää ei tarvitse tietää, mutta tuossa on ihan kokonainen maailma ja kaksi ihmistä ja koko ihmiskuntakin, mutta ihan niinku mielettömän vahva kuva. Ja taas tämä ei loppusoinnun loppusointuu, vaan ja, niinku maailman luontevimmalla tavalla niinku nykylyriikkaa, modernia lyriikkaa, joka on kuitenkin putoo jotenkin niin, että jokainen sana se pitää olla noin ja yhtään ylimääräistä ei enää tarvita tuohon. Kaikki on kerrottu. Ja viittaan tällä myös siihen Pekka Strengin ainutlaatuisuuteen. Kuka tämmöisiä biisejä tekee? Ei, ja vaikka meillä on hirveän hyviä biisitekijöitä, niin ei tämmöistä ole kukaan muu Suomessa tehnyt. Mulle tulee, mä tosi huonosti tunnen siis kiinalaista tai japanilaista runoutta, mutta joku semmoinen tulee mulle mieleen tästä. Mä oon jonkun verran tuntien Kai Niemisen ja isänsä Pertti Niemisenkin niin kuin kirjalliset mainelta, jotka on kääntänyt kovasti sen suunnan juttuu, niin mulle tulee jopa semmoinen mieleen tästä Annabellasta. Etenkin tämä Annabella hiukset väriltään kuin vaahteralehdet, tämä niin loppukaneet, joka ikään kuin irtoaa tuosta narratiivista. Niin. Sitten tulee mieleen joku tämmöinen haiku. Mä en tiedä, sanoisin ihan väärän terminkin, mutta niin kuin tosi rikas juttu. Niin nyt ihan, mä oon nyt kehunut 15 biisiä tässä pienessä striimijutussa, niin tässä tuli yksi lisää. Entäs Silene? Mulla henkilökohtaisesti niin tavallaan tämä koko Pekan tuotanto oikein kulkee silleen, tai tuntuu, että eri elämänvaiheessa on ollut eri biisit tärkeitä, mutta mä ehkä haluan tähän, kun on ollut niin paljon tästä kuolevasta ja muusta puheen, niin tämähän on ihan mieletön tämmöinen syntymän ihmeen niin kuin juhliminen tai ylistys, just tämä Auringon lapsi -biisi. Mä just katson, että mistä mä löydän, jos mä vielä sen luen. Että itse asiassa on sitä 46. Että tässä kun on lähipiirissä syntynyt lapsia, niin mä oon aina siteerannut tätä vauvakortteihin. Tämä on todella hieno. Auringon lapsi. Kun uusi ihminen syntyy, hän on vapaa. Hän itkee, nauraa, hän tanssii, hän innostuu. Ja käsin rakastavin hän aurinkoon tarttuu ja lentää kauas pois. Niin pieninä äiti ja isä kuun alta ylös katsoo lasta auringon. Että mun mielestä se vielä tosi hienosti tässä kuvaa tavallaan sen, miten pieneksi vanhemmat muuttuu tai jotenkin miten se lapsi yhtäkkiä täyttää kaiken. Sitten vielä Petra. Mullakin on tää niinku kaikilla varmaan, että valinnan vaikeus. Valitsin nyt kuitenkin tämän Mimosa-neito. Mimosa-neito nukkuu jo, käännyn siniseen metsään. Mimosa-neiti nukkuu jo, keinun kaiken ääniä nään. Tämä on uskomaton tiivis tarina ja jotenkin toi moniaistisuus. Et näistä tulee usein näitä, että aistit limittyy. Ääniä voi kuulla tai ääniä tietenkin kuulee, mutta ääniä voi nähdä et jotenkin se on musta semmoista taiturinomaista myös, että ehkä se on se syy, miksi mä ajattelen, että nämä on hirmu visuaalisia, koska näissä on niinku elementteinä kaikki aistit, että näissä on usein semmoinen kosketus, tunto, äänet, värit, näkeminen, kuuleminen. Se on niin kuin hieno sekoitus. Läheiseltä työmaalta kuuluu juuri räjäytys. Musta tuntuu, että se voisi olla tämmöinen meidän loppuräjäys tähän. Olemme melkein täyden puolitoista tuntia nyt tässä keskustelleet Pekka Strengin persoonasta, taiteesta, laululyrikoista. On ollut antoisaa toivottavasti myös siellä toisella puolella ruutua. Kiitos paljon. Onko teillä vielä jotain nyt? Vai joko tyhjensimme nyt pankin? Ehkä sanomme nyt kiitos ja hyvää illan jatkoa. Kiitos.